Tonttu Ponteva on liittynyt seuraanne. Ja mä oon pahoillani. Mä joudun nyt näyttää teille sen sotkuisen, inhottavan Kirpujen joulukalenterin, joka on todella räähtänyt, koska se on lattialla. Mutta ja sit mä joudun näyttää sen takia, että kun mä äsken yritin kuvata, niin mä olin just kävelemässä tonne päin ja mä olin just stopannut. Niin nyt se tuli taas. Eli mulle tulee sellainen ilmoitus taas kerran. Eli mä oon tosi pahoillani, mutta mä joudun näyttää sen inhottavan jutun siellä. Jos mä painan sitä OK-juttu, mikä siinä lukee, niin se ottaa koko videon läsis. Niin. No, mennään kattoon. Katsokas, näin räähtänyt tää nykyään on, et mä vaan otan tästä jotain silleen. Toi nyt voi olla tämän päivän lukun. Nyt päätetään, että täällä on 18 luku, onneksi sä olin hengissä. Ei kovin hyvin, mutta... No jaa, tässä on taas lemmenherkkua. Näin, kirja pois tieltä. Tätä luku auki, ne sinne. Tää tarkennus, mä ärsytän tää tarkennus. Ai niin, mä en voi tarkentaa, kun mulla on tää ilmoitus. Ihan sama, saatte nyt kärsiä huonosta tarkennuksesta ja laadusta. Mennään kattoo mun kalenterit. Taas kerran, en voi stopata, joten joudun kuvata näin. Ja älkää välittäkö, jos te kuulette kulkustan kirjan, se tulee, koska mulla on tonttu lakki. Kyllä. Näin täältä. Te joudutte taas nähdä mustaa. Tänään on 18. päivä. Eli mä saan jotenkin ongittu näitä silleen. Jännästi pois. Näin, kattokaas. Kyllä se tästä. Sain sen pois. Sieltä tuli... joku ämpäri. Okei. Maukasta on. Mikäköhän toi ämpäri oli? Mitä se liittyy jouluun mitenkään? En mä tiedä. Kello on 18 luku. Mä oon kaikki tän muotoiset, että mä tiedän valmiiksi, mitä näistä tulee. Tästä tulee Kinderpatukka. Jepulis pepulis. Kinderpatukka. Reules. Ja muistakaa tykätä videosta, tilatkaa kanavaa. Tää video oli tässä. Ainakin paikkaa sitä kelloa, niin saatte kaikki meikäläisen videon ilmoitukset. Anteeksi, että tää nyt vähän sähläs, mutta... Moi!